Miten tämä toimii? Meillä HPS:ssä pääsee vaikuttamaan suoraan konkreettisesti yhteiskuntaa kantaviin rakenteisiin. Mahdollisuus päästä näköalapaikalle kehittämään koko Suomen hyvinvointia. Täällä pääsee osaksi monipuolista ja monitieteellistä työyhteisöä. Mielenkiintoiset projektit ja hyvät työkaverit. Meillä saa tehdä kansainvälisessä ympäristössä juttuja, joilla on todella konkreettinen vaikutus suomalaisten hyvinvointiin. Sitten meillä on hyvät HPS-aamiaiset aina yhdessä. Meillä on mahdollisuus työskennellä kansainvälisissä tiimeissä huippuosaajien kanssa. Accenture on rohkea edelläkävijä. Meillä pääsee tekemään hommia samanhenkisten ihmisten kanssa ja aina saa apua, kun sitä tarvitsee. Tosi kivat työkaverit, joiden kanssa voi pitää hauskaa myös vapaa-ajalla. Meillä pääsee työskentelemään omaan elämäntilanteeseen sopivalla tavalla. Tervetuloa tiimiin. Nähdään meillä. Tuu säkin testaa ne aamupalat. Tervetuloa meille siis töihin. Ne.